Ja tuota vaan taas kaikille, sehän on hela torstai ja Hurja joukko panee parastaan tässä pyhäpäivän erikoisessaan. Täällä on tänään tupa täynnä väkeä, eikä pidä unohtaa meidän raivokasta studioyleisöä. Ja illan teemana on tänään sensaatiotoimittajat, paikalla kaksi kruunaamatonta mestaria, Joni Soila ja Mika Lahtonen, joiden henkilökuvat piirrämme siis tänään. Ja musavieraanamme on ex-Clifters-laulaja Jiri Nikkinen, joka on ryhtynyt soolouralle ja vielä on luvassa joukoa ja pornoa. Mutta ennen kuin mennään pitemmälle pornoon, niin ilmoitettakoon, että Jere Karalahdenhan piti olla täällä meillä TV-ohjelmassa. Niin Jere, missä Jere sinä olet? Tule tänne meille haastatteluun. Ei ole näkynyt Jereä, että katsotaan, jos se musiikkiosuus, jossa on Jiri Nikkinen tänne esiintymässä. Vireoit. Tervetuloa Hurjan joukon viimeiselle jaksolle. Tässä jaksossa vieraana on Jiri Nikkinen. Mutta ennen kuin mennään Jiri Nikkiseen, esitämme tyttö Trion kanssa kappaleen. Marika aloittaa. Noniin. Ele kieltä, no mä jään vangiks silmän iskuus. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yeah. Me huomattiin, Jirin, että toi elekieltä on liian vaikea laulaa silleen niin kuin yhdessä uniksessa. Se on Marika ainoa, joka pysyy nuotissa, niin meidän piti keksiä jotain Katjan kammoa. Tuohan on erokasta yhdistää kaksi eri melodiaa samaan biisiin. Joo, joo. Sä voit niin käyttää tätä kautta ihan vapaasti, ei pyydetä fyrkkaa eikä mitään. Jiri Nikkinen, sulta on ilmestynyt tämä uusi levy Läpinäkyvää ja viimeinen levy Revolverin kanssa ilmestyi vuonna 1995. Mitä sä oot oikein puuhaillut tässä välissä? No itse asiassa heti 95 jälkeen mä aloin niin kirjoittaa uusia biisejä. Tuon levyn vanhemmat biisit on niinku siltä vuodelta ja sitten mä oon vähän tehnyt muillekin biisejä. Onko nyt Clifters ja Revolver ihan lopullisesti haudattu? No on, Clifters on ollut vuodesta 92 asti niinku haudattu. Ja, tää Revolver... Eikä nouse enää mulla alta. No ei sitä nyt ikinä tiedä. En mä nyt, mä halusin nyt kyllä niinku ihan tehdä tätä omaa juttua. Oliko sulla selkeästi enemmän paineita soololevyn suhteen kuin silloin, kun oli muu ryhmä mukana? Onhan sulla nytkin ollut muita tässä taustalla tietysti, mutta... Mun mielestä oikeastaan aina, kun lähtee tekemään levyä, niin siihen niin kuin tulee tietyt paineet, niin kuin, mutta en mä tiedä, olisiko sen enempää nyt. Mm. Tietenkin tässä on niin kuin vastaa kaikesta itse ja saat niin kuin sun pleksi on siinä kannessa ja siitä rataa. Niin. No sä oot kertonut jossain, että sä oot tehnyt ihan mielettömästi myöskin pöytälaatikkoon materiaalia tämän 3 vuoden aikana tässä. Minkälaista materiaalia sieltä oikein löytyy? Sieltä löytyy laidasta laitaa, että tässä oli 33 biisiä, mistä me lähdettiin niinku rankkaa 12 tälle levylle. Ja sitten sinne jäi, niinku, siellä oli vähän niinku soulahtavaa kamaa ja sitten oli vähän kantrahtavaa. Ja niin kaiken näköistä oikeastaan. Tuossa tässäkin on kuitenkin semmoinen 60-luvun fiilis säilyy, mikä on ollut kai läpi koko tuotannon. Joo, että oikeastaan kun mä oon tehnyt myös semmoisia niin vähän soul-biisejä, niin mä kelasin, että niin kumminkin mun juttu on niin kuin ehkä tämä tällainen niin kuin melodinen, beatlehaninen pop. Miten tämä niin kuin poikkeaa sitten oleellisesti, jos ajatellaan Cliftersia esimerkiksi? Itse asiassa mä oon tehnyt koko ajan vähän saman niin kuin tyylisesti tuota musaa, että mä en ole lähtenyt niin kauheasti niin kuin muuttaa sitä, että mä jotenkin näen, että tää on mun juttu, että tää ei välttämättä tässä poikkea kauheasti, eikä siinä määrin, että mä teen noi tekstit itse. Ja Jaana Rinnehän teki taas Clifters tekstit, että tää on nyt silleen niin kuin ihan mun juttu. Niin sä oot tosiaan Jaana Rinteen kanssa tehnyt monta vuotta yhdessä ja vasta 92 rupesit kirjoittaa omia tekstejä. Minkä takia vasta sitten? Oliko se vaikea lähteä? Joo, kun mä en ollut ikinä sellainen niin kuin pöytälaatikko runoilija pienenä, että mua kiinnosti aina se melodia puoli enemmän. Ja sitten siinä vaiheessa tuli vaan niin kuin sellainen fiilis, että nyt tästä puuttuu niin kuin tämä tekstittäjä. Ja sitten mä kokeilin jostain syystä niin kuin itse yhtäkkiä. Onko ne kuinka omakohtaisia storeja? On tuolla omakohtaisia, sitten siellä on niin kuin vähemmän omakohtaisia. Nehän on sellainen tarinamaisia justiin. Mikä saa ihmisen
kertomaan tarinaa. Miksi sä haluat kertoa ihmisille tarinoita? No kun sä lähdet tekemään jotain biisiä, niin sulla on aika tyhjä paperia sitten. Mm. Ehkä joku hyvä sana siitä, joku vaikka biisin sana ja joku. Saat sen kooruksen siihen, niin täytyyhän siihen saada jotain tarinaa ympärillä, että se kantaisi jotenkin niin kuin se 3 minuuttia loppuun asti. Se on aika rankka vaikuttamisen keino, kun ajatellaan elokuvissakin, niin musiikki yleensä, sehän on mitä 70-80% siitä fiiliksestä, niin sä yhdistät tämmöistä niin kuin elokuvallista kerrontaa, tarinankerrontaa biiseen teksteissä, ja sit sulla on vielä se musiikki. Eli se on aikamoinen vaikuttamisen keino. Miten sä pyrit vaikuttamaan? Onko sulla hirveästi joku selkeä sanoma ihmisille? No ei oikeastaan, että mä vaan niinku dikkaan tehdä musiikkia ja tekstejäkin. Mm. Et mä oon oikeastaan nyt löytänyt ton tekstimaailman silleen, että oikeastaan nyt tullut ajatuksia, että se on ihan hyvä, että mä en ole aikaisemmin päässyt tekemään tuollaista soolalevyä. Mä uskon, että se ei olisi niin hyvä kuin nyt se on. No mikä sitten näistä teksteistä vielä, niin mikä olisi sulle sellainen rakkain biisi nimenomaan tekstin suhteen? Voisitko antaa pienen näytteen siitä? Joku sellainen hyvä juttu. Sen täytyy olla se Riia, kun se on sen vaimo. Joo. No tämä oli hirveän vaikea valita, mutta siinä Riiassa on kyllä sellainen yksi laini, mikä on, ota nyt, että mikään ei ole sattumaa, kaikki on suurempaa suunnitelmaa, että se on musta aika niinku iso laini. Mistä muuten johtuu, että kun mietitään näitä muusikon renttuja, niin sä oot yksi aika harvoinen poikkeus silleen, että sä et ole tuolla ollut ainakaan mun tietoon, että tulet tuolla pokailemassa eukkoja ja muuta, että sä oot elänyt silleen hirveän ehkä jotenkin epärock-elämää. Oot sä ikinä ollut paheellinen tai onko tää joku hirveen muodonmuutos, mikä on tapahtunut vuosien myötä, vai oot sä aina ollut yhtä tasapainoinen? Ei, kyllä mä siis tuossa Clifters-aikoina silloin niin kuin teininä, niin tällainenkin tapaus, että mä oon sammunut niin kuin tavastian oven eteen silleen, että ihmiset ei pääse ulos. Et siitä on niitä pieni harppaus tähän päivään. En mä osaa sanoa, kyllä mä oon aika tasapainoisen itse löytyy klosetista kuitenkin. No jotain pieniä. Mitä, onko sulla jotain musiikillisia unelmia vielä toteutumatta, joku suuri unelma, mihin sä tähtäät? Mä haluaisin vaan niin kuin jatkuvuutta tälle jutulle silleen, että nyt mä oon sanonut ekan soolalevyn tehtyä, että ihmiset niinku löytäis sen ja sitä kautta pystyn niinku lähteä tekemään uutta levyä. Ja sähän olet kuitenkin Tikkurilan musiikkiopistossa soittanut kitaraa ja huulua niin kuin minäkin, niin sä voisit seuraavaksi tehdä vaikka huidunlevyn näistä. Sä voit tehdä huulua. Sano vielä se, irtooks tästä radion soitetun kesähitti tästä levyltä? Irtoa. Mikä se on? Läpinäkyvä. Läpinäkyvää. Kiitos. Kiitos Iiri ja Katja. Kiitti. Ja kiitoksia. Ja ensi viikolla on sitten